Moi! Ja tervetuloa katsomaan hienoa videoa. Mä lastan tää. Eli joo, nyt menen näyttää teille yhden arppoakin, mutta vois ihan hyvin lopettaa. Koska mikäköhän toi on? Ei tänne tullut uusi, mun on pakko katsoa tää. Sori. Tästä tuli tämmönen kisa. Anteeksi yhtään. Eli meillä on tämmönen animaatiojuttu ja tää OMG klikkasit. Nyt kun okei, joo. Mun on pakko katsoa joskus. No joo, jatketaan minun. Elikkä tämä sinun kesäsi. Tämä arppoikki on kattonut 4, ei yhtään kummaa. Elikkä tässä on niinku, kun jotkut kysyis mitä tässä niinku tehdään, mä en tajuu, niin te olet tässä tavallaan, että se aloita täältä näin. Näkyyks? Joo, elikkä eli te ootte tässä. Te menette mun huoneeseen, eli menette mun proffaa ja sit menette mun huoneeseen. Mut kannattaa ennen kuin te menette mun huoneeseen. Ei mitään. Niin mene minun huoneeseen ja eti joulukuusi, joka ei kuulu kesään. Elikkä joo, että menette kattoo ja sit lopeta AVT-matkalla. Jos löydät sen, niin ilmoita mulle ja sano missä se on, niin saat yllätyksen lopeta niinku huonetta. Juu, ja sitten kirjoita 3 kaverille hauskaa kesää 3. Jos ei ole onnellinen yhtään tai niin ei tarvitse kirjoittaa. Ja sit huuda hauska kesä tai kuiskaa. Mulla on aivan sama. Koska nythän on kesä. Okei. Tämmönen pieni ilmoitus oli siitä. Sitten on pieni toinen ilmoitus. Kun mä vittin tehdä arppoakin tästä näin ehkä teen. Elikkä tää rakkaus tai tähän niin ei tuu toista osaa. Koska se oli jo, siinä kerrottiin aika paljon tästä. Tähän poikaystävään ehkä tulee toinen osa. Mä en ole oikein varma, kun tää meni vähän pilalle. Kamalin löyri, toivottavasti tulee jatkoa, kyllä mä uskon. Mutta niitä tosi vanhoja. Odottakaa ihan pieni hetki, mitä pyytää. Ketä mä poistan? Epalin mä poistan. Noin, sori. Epali, mistä sä oot? Se ei ole paikalla. Elikkä niitä. Ja sitten tietokonesuunnittelijikisa, tää oli vaan yksi jatko. Tässä varmaan laittaa tolle. Juu, mutta kuitenkin. Joo, hienoa. Joo, ei tarvitse välittää. Tähän ei tule jatkoa, tähän kertoo sen koko tarinan, että mitä tapahtuu. Joulupulmaan. Mä en viitti näin kesälläkään tähän oikein, mutta jos nyt yritetään. Ei tähän varmaan tule jatkoa. No tulee tietenkin. Mutta ei nyt vähän näin. Synttärit. Siinä on tullut jatkoa joo. Ja on ollut Haakutisen Selena. Tavallaan loppu. Joo. Ja animaatiot tai tyttö kuollut Marsia, nämä on aika vanhoja joo.
No joo, nyt pois minä teen. Oho. Arttu,